Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Alarvi Sotkamo. Ottelu on päättynyt lukemiin 0-2 Jymylle. Mikko Korhonen, pistäpä tämä pelipakettiin joukkueesi näkökulmasta. No voitostahan se pitää aloittaa ennen kaikkea, että se otettiin ja tiistaihin verrattuna nousu johtaisella esityksellä, että sisäpeliä oli tavoite parantaa, että siinä tämä homma ratkaistaan ja tehdyt juoksumäärät ja kuitenkin aika tasaisesti vuoroparista toiseen, niin miltei kaikissa saatiin juoksuja tehty. Tyytyväinen ennen kaikkea voittoon ja tuohon kokonaisuuteen, että hankala paikka pelata. Kuitenkin tuo aurinko ja kaiken takia jankkurit pelaa hyvää ulkopeliä, että ottelusarja on 2-0. Ei lähde tästä sen enempää mopokeudu. Kiitoksia Roope Korhonen. 4 lyötyä juoksua tänään. Alkaako lyönti jo kulkea? No joo. Ensimmäisessä ottelussa ei oikeastaan mikään osunut keskelle keppiä. Tänään rupesi jo niin kuin napsumaan. Että siinä mielessä on kyllä omiin lyönteihin tyytyväinen. Että kaikki oli kyllä lyötyjä juoksuja, mitkä löi tänään. Ja toivottavasti jatkuu saman kaltaisena tuolla lauantaina. Tai ei se haittaisi vähän parempaan suuntaan vielä mene. No mitä muuten pelistä jäi mieleen vai kompatko doksa? No peli oli tasainen 3-4 ensimmäisellä jaksolla ja viimeisen vuoron asti oli 2-3 toinenkin jakso. Että missä nimessä peli ei repsahtanut ja siinä mielessä ollaan tyytyväinen, että lähestulkoon joka vuoro saa sen juoksu. Että kyllähän pudotuspeleissä on tavoite, jos yksi juoksu per vuoro saa, niin se tahti pitää riittää. Tänään oltiin siinä tahissa aika lailla ja se riittää. Kiitoksia. Matti Iivarinen, oltiin lähellä, mutta vääntö ei vaan riittänyt. No ei varmaan oltu niin kamalan lähellä, mutta niin, ehkä semmoisia hetkiä siellä oli jossakin välissä molempia jaksoja, että pienellä puristuksella niin tuo olisi sitten niin tiukaksi mennyt, että sitten olisi ihan oikeasti oltu lähellä. Että, mutta ei oltu parhaimmillaan silleen kokonaisuutena joukkueena tänään. Ja, ehdottomasti pitää parantaa. Jymy paransi edellispelistä ja mekin parannettiin pikkusen sisällä, mutta ei vielä riittävästi. Että ei auta mitään muuta kuin kääntää katseet, vaan huomiseen keskittymiseen ja sitten lauantain peliin, seuraavaan peliin. Kiitoksia ankkureiden ykköspalkittu Kari Kellokoski. Minkälaiset asiat sinulle jäi mieleen tästä pelistä? Paitsi tietysti tappio vaan harmittaa, mutta mitä muuta? No iskun paikkahan meni sinne ensimmäisellä jaksolla, että Sotkamo 2 juoksua tuli niinku huonolla lyönnillä, että ei missään nimessä olisi saanut juoksua tullut. Vähän onnenkantamoisia, että me oltiin mun mielestä jopa parempi ensimmäisellä jaksolla kuin Sotkamo. Ja sitten toisella jaksolla Sotkamon sisäpeli riitti siihen, että niitä juoksuja tuli, että paljon oli petrattu ensimmäisestä pelistä Sotkamon puolelta. Me pelattiin ehkä kohtalaista peliä, mutta se ei heitä vastaan riitä missään nimessä. Kiitoksia. Onko paikalla olevalla lehdistöllä kommentteja tai siis kysymyksiä esitettävänä? Roope, menetkö ulkovuoroon pikapuoli? Jaa, no ei pidä tuommoisen osaa ottaa kantaa. Lyöminen on paljon mukavampaa, niin katsotaan nyt. Ei ole minun päätettävissä. Kuka päättää? Eiköhän se pelinjohtaja nämä asiat päätä. No, Mikko. Joo. Tämä on ollut sellaista ailahtelevaa, hapuilevaa tämä peli koko kesä. Ja näin, niin parannatteko te vielä? Olette olleet tässä vaiheessa yleensä jo siinä kunnossa, että mestarin viitta on lähellä. Paranneeko peli vielä? No enää mitään voi varmasti luvata, mutta vahva usko ja luottamus siihen, että paranee. Ja taaksepäin ei hirveästi kannata katsella tässä vaiheessa, vaan otan miettimään seuraavaa peliä. Kliseinen vastaus, mutta näinhän se vaan menee valitettavasti. Joo, okei. Okay. Matti, otit muutama kerran helikutin hyvin kotiin. Siellä kohdassa tolopalla ja ynnä muutakin. Siinä on ihan opittavaa muille. No, kuitenkin siinä on avainasemassa joka kerta ne pelaajat, jotka suorittaa, ne pystyy sitten siinä niinku toimimaan ja laadulla sen tilanteen hoitamaan. Että sinnehän se sitten loppuviimeisen homma kääntyy. Jos ne onnistu nyt, niin hyvä niin. Ja sitten jatko menee kuitenkin sillä tavalla, että tilanne elää ja me ei tiedä, että
mitenkä sitä sitten seuraavassa pelissä ja mahdollisesti sitä seuraavissa peleissä sitten toimitaan. Roope Korhonen, kuka pisti Arhonille tiedon, että pelijohtaja vaihtuu? Onko mitään kommentoimista? Oliko pelkkää show-hommaa tämä? Tällainen loppukevennys. Se on vähän samanlainen, että minä otin Lotossa viime viikolla. Ja kun voi näinkin päin. Aivan oikein. Kiitoksia, jos ei ole lisäkysymyksiä. On! No niin. Laitinen, jos tulee kysymys siitä ensimmäisestä tilanteesta, että siitä tilanteesta, kun tuli se koppilyönti, niin ei ollut mitään mikrofonia siinä. Mitä siinä tapahtui? Eikö Komulainen ollut irti siinä vaiheessa mentiin? Niin, nyt tiedä mistä tilanteesta puhutaan. Siis Komulainenhan oli irti, mutta niin. ehti tuota ykköstä hänelle takaisin. Ennen kuin pallo oli irti ja ehti takaisin. Eli koppius. Ei, se lyötihän ei ollut koppi. Mutta kun kakkos lähetettiin palloa, niin Komulainen ehti ykköselle. Mäkin olin mukana siinä Jyväskylässä. Joo, niin. Kuumi kiire. Että olit mukana niin kuin Jyväskylässä. En kommentoitu. Ei. Sitten niin. No niin, jos ei lisäkysymyksiä ole, tilaisuus on päättynyt. Jymylle hyvää kotimatkaa.